pitkään tuossa kanssa sai odottaa, että Huntti päivittyy. Mä ajattelin, että mä oon vittinyt laukasta peliä ennen kuin se päivittää. Huntti nyt vetänyt vielä ihan niinku solmuun siinä, jos se nyt keskeyttää. Niin kuin meidän eliittihuntteri Samanikin aina sanoo, että hän sentaa pelin aina uusiksi. Ynnä muuta, ynnä muuta. Ensi puraisu. Vittu. No mulla kun ostokset kesken, kun oli niin kiiruslahta kauppaa, niin tässä mä muista enää. Katsotaas nyt. Joku tommonen vempain puuttuu. Onko tuo se joku, millä laitetaan niinku bensaa sun muuta, mikä sen nimi nyt onkaan. Tyhmä ei tiedä, niin. Tai mitään voi. Mun pöytä kans heiluu niin paljon. Järsyttävä. Sitten. Jos 4,50 saisi kasaan. Ehkä mä lähden nyt tutkimaan sinne undergroundiin mun pitäis mennä, niin ehkä mä aloitan siitä. Oho. Eikös? Onko tuo joku? Katota. Lötsis. Kaksikymmentä. No. Oho. En ollut minä. Toi lattia. Elikkä tuolla olis se. Täällä kyllä tuli viimeksi nilkanpuria vastaan, niin katsotaan. Eikä sille pärjää lapiolla. Vaikka se oli kyllä niin päällä käyvä, että ehtiikö täällä lyyä. En tiedä minkä takia. Tää tykkää tuosta jäätymisestä nykyään, kun lähtee tuolta. Ja se viime kerralla tuolta muistaakseni tehen. Kai sen pitää ladata kauhean määrä koiria tänne jonnekin. Kun justiinsa tämmösen tän. Mulla on aika hiiviskelijä mies, kun sille päälle haluaa. Eipä oo hääviä reputationia. Ei mä oon tuossa. Mä mietin, että täällä näitä sala-arkkuja olis, kun ollaan kyllä niitä jäänyt jonnekin. Koska ei ollut lockpikkejä. Tässä ei pysty mitään. Nää on ihan kerran, jos mulla tulee taas taskut täyte.
voisi melkein ottaa mukaan, koska sillä ei varmaan käyttöä tule olemaan. Samaten tämä. Menehän hyvä mies lähemmäksi. Mietiskele vaan, että olisiko tuo järkevä käydä heittää tuo lihaa tolle ukkelille. Kaikki talteen. Vaikka kohtaan sitä taas taskut täynnä, niin ollaan jumissa taas. On jumissa ja jumissa, mutta pitää sitten juosta taas sinne sun tänne koko aika. Montako päivää? Ootas täällä joku vihanen kivien heittäjä. Kai tää oli viides päivä. Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka pitkän paskan. Kiitos. Mä oon peränä kuin vikkelä jätkä. 4 kiveä, ei mahtava. Joo, muista oli viides päivä. Tapahtuuko se jotakin jännää sitten tiettynä päivänä, kun api on näköjään, joo. Me haettiin nopsaa. Mä nyt kun vähän ymmärsinkin jotakin pelistä, niin osas vähän tehdäkin asioita. Joo. En ole vielä niin pitkällä kuin olin viime kerralla. Nopeampaa on sinne menossa ainakin. Ja Sepali, siellä tuli päivitys uuteen maailmaan. Uusi ase. Onko ollut jo edessä? Laitetaan tuo nyt päälle. Jos täällä on se nilkkamies taas. Dig. Jaha. Enpä nyt lapioitani tuohon tuhoa. Ei oo käynyt, joo. Siellä tuli myös tuo hunttiin se päivitys. Tossit joo. Joo, sen mä kyllä ihan arvasekin pystyn. Outoa reikälihaa. Mikähän siinä on, että tuon yhden paikan pystyy kaivamaan sitä noita toisia, ei. Hyvin jännä. Mitäs sä meinaat käydä pelaamaan, vai onko mitään? Kiinnostaako mikään peli? Vai onko täällä nyt joku
nilkkamies. Musta vaan, että se oli viimeksi niin heti vieressä jossakin. Oli hankala lyödä, kun oikein tajunnut mitään tapahtumassa. Yeah. Siellä on kyllä aika paljon elämää. Perään kun meni, niin yhden kerran kun olisi vielä lyönyt, olisi kuollut. Mitäs tässä nyt tapahtuu, kupsahtaa? Musta mitä mulla tuossa edes oli, mutta näköjään jotakin tiputtaa. Ammo. Mä otin normaalin tällä kertaa. Ja pääsis joskus loppuun kesti. Mä en nyt tää laittaa tänne taas. Toivottavasti mun kamppeet vielä on siellä. Merhana kun se veti siinä, niin sarjalyöntejä kolmeen kertaan melkein putkeen. On taas korva. Tämänkin minä tein viimekseni. Seurataan nyt näitä taas. Jotakin oleellisia mulla oli siinä ylhäällä, kun yritän vähän muistella mitä mä nyt pudotin. Taskulamppu on ainakin yksi. Se pandake ja mikähän hemmetti, se oli siinä vieressä. Täällä oli nää pippalot. Mikähän hemmetti se yksi tavara siinä ne oliko? Mikähän sen oli? Alkaa nyt häirittää. Kuinka muuten meni tuo PF? Oliko parempi kuin koskaan? Yhden kivenkö se vaan antoi? Mikähän hemmetti se nyt oli tuossa? Tuossa oli flashlight, tuossa oli bandage. Hyvin jännä. Kadonneet tavarat. Mikä meni vikaan? Ai niin, mulla on taas ihan turhaa päällä tuo. Mennään katsoa, jos saataisiin kamat takaisin. Vai onko ne kadonnut kokonaan? Se on kadonnut kokonaan, niin voi voi.
on spesiaalisesti jotenkin niitä niinku hahmoja, joilla on jotakin erikoisuuksia. Joo. Jotenkin jännä, että sekin PFkin alkanut noita nyt harrastaa, kun eikö se aikalla ollut kodin juttu ollut nuo spesialistit. Sitten katsotaan. Onko täällä jonkun tyhmä nukkelin ruumis? Onhan täällä. Selvä. Niin, tuohan mulla jäi se. Joo. Eronnoksen vihollinen on kadonnut. Olisin kyllä halunnut pieksiä sen vielä. Jos sillä olisi jotakin hyvää tavaraa tullut. Pari kiveä ja keppi. Onko muuten ollut kuinka hauskaa PF? Onko ollut paskaa vieläkin? Joo, mäkin melkein sain semmoisen kuvan, että se peli toimii paremmin kuin on jossakin niinku Vampires. Minä täällä nyt oli se. Vai onko se nyt mennyt jotenkin umpeen se? Lapiointimahdollisuus. Oliko se nyt ihan. Se oli tuossa alussa. Se nyt meni jotenkin pois. Voi peli. Ja täällä se ei ollut ainakaan. Joku mä oon eri luolassa taikka sitten on mennyt pois. Moi vittu. Olen niinku tästä vasemmalla. Eipä oo enää. Aika tylyä hommaa. Sinne jäi. Kuka tietää mitä kaikkea mahtavaa siellä oli. Sitten. Mä oon tutkinut tuota vasemmalta ylhäältä. Onko sä pelannut ihan sitä uusinta, että sä oot niitä portaalijuttuja koittanut? Eikö kiinnosta portaalit? On se mua vähän nois se vanha PF kiinnostanut. Se 1942.
Siellä on joku koiran. Parikin koira. En tiedä kannattiko, mutta oli tehty. Molotovia, molotovia. Se on vaan just niinku se siinä, että on perhana tuu. On voi. Menisikö vaan lapiolla ihan niinku luomusti? Niin se on vaan, kun se 1942 on vähän semmonen, että sen normaali versio on vähän vanhan näköinen, eikä varmaan se vähän kaipaa semmoista uudelleen herättelyä, mutta kolmostahan varmaan vielä pystyy pelaamaan niin kuin ihan hyvinkin. Tänne katso, että tää nyt tirpase kaksi kertaa putkeen yllättäen. Ei käy niinku aikaisemmin. Mut niin. Varsinkin jos kolmosta haluais pelaa, niin eiköhän kolmosta vielä pystykin pelaa. Se ihan eka oli kyllä semmonen, että no pieni mielenkiinto. Mutta edustat sen verran, että haluais ostaa peliä. Toinenkin. Pärjäänkö? Onko musta tähän? Tuleeko sen? Selvä. No. Tän jumissa on missä. Henkisesti vaan. Tai fyysisesti. Ihan kuinka vaan. Selvä. No tämä käy. Se vaan joo. Panen vähän, että tykkää, kun läpsytellään vähän lapiolla. Meillä on kyllä nyt lapio hajonnut taas. Tämä on tämä paikka. Meillä onko sepali, me ei enää mennä takaisin huntin maailmaan. Onko lyöty päivä ja lukko? Täällä oli sieni. Sienestä ja peno. Täällä olisi nyt kuule uutta mappia, tai no päivitettyä mappia ja uutta asetta tarjolla.
halvemmat leget, hunterit. Muusta en tiedäkään oikein. Mihin minä nyt asun taas? Olisiko tuossa vasemmalla? No, panikö se nykäisee sen verran, että ehkä se on merkki minun asunnostani. Eipä kyllä muista nytten. Jas. Nänni. Onhan mulla kartta, mutta en mä... Tuossa on ainakin sienen merkki, että olisiko se tää sienimaa. Ja kun se ei kato ilmoita minua siellä kartassa, niin se on vaikea. Aina koira tuu, meillä on lapio valmiina. Täällähän tämä on, ehkä. Juu. Tässä lasolia siellä on. Mehukatti. Tappas siitä lasolia. Meillä on kovasti nähnyt, että Jorgeli on mainostanut tuota, että vaippi olisi torstaina, mutta onkos nyt tänään tullut vaippia? Jorgeli valehdellut koko pari päivää. Ja minä jo ajattelin, että minut hän sai jo innostumaan, että oho, nyttekö tulee. Torstaina joulukuussa, se on varmaan hyvin mahdollista, että se on joku torstai joulukuussa. No perhä. Joo. Tänään meillä oli aikeena mennä pelaa sitä Sea of Thievesia. Nyt täysin tiedä ketkä kaikki siellä on, mutta ainakin oletan, että siellä on minä ja Starikka. Sitten se oli vähän, että oliko keskiviikko tulossa ja sitten oli vähän, että oliko Jusa tulossa vai onko siellä tää iso arsky. En täysin ole kyllä ihan siitä varmaan, mutta olettaisin, että minä olen siellä Starikan kanssa. Ehkä minut on siirretty syrjään. Kuka tietää? Tehän nyt pari Molotovia, kun niitä nyt on. Se on hyvin mahdollista, että... Vähän sen siellä hukkuu. Mitä mä nyt tarvin putken? Niin se voi olla, että kuudelta ainakin Starikka sanoi, että silloin aikaa, niin varmaan kuuden aikaa siinä olisi tarkoitus aloittaa. Mitäs näytelmää siellä katsotaan? Ja kuinka sä nyt oot näytelmään päätynyt katsojaksi? Rikos ja rangaistus. Nonni. Mielenkiintoista.
Eipä kai, kai sitä vaan oottelee. Aamua sitten. Pitäisikö sitä alkaa laittaa niitä ikkunoita vähän kiinni? Kumminkin noita on jonkin verran, niin... En tiedä, tuleeko täällä niinku enemmänkin porukkaa välillä. 3 ja 7, ai ai. Ilmaiseksi joo. Ja mulla on vähän semmoinen oma kokemus näytelmistä, joskus ala-asteella oli semmoinen, että oli niinku suht tylsää itsellä. Tähän on niin mukavaa, kun voi kotona olla vai? Ei tee mitään. Ottaa rennosti. Siellä me lyö pihalla. Joo, kyllähän nyt uuden vuoden on sisällä. Että ne raketit niin nähty jo ainakin, että ei nyt. Tai no en tiedä, ehkä sitä menee raketteja katsoa kumminkin. Ehkä on ne nähty. Oliko muuten viime vuonna rakettien ammuntaa? Ja olisiko ne ollut niinku välivuosi, koska korona. Siellä olisi kiveä tarjolla. Uskaltaisiko lähteä hakemaan? Se nyt taisi kadota kiinni. Jen. Ja kun mä en muista, että olisiko ne silloin niitä rajoituksia sun muita, niin mä ajattelin, että olisiko ne niitä kans tuolle, ettei ihmiset kokoonnu kattoo raketteja, mutta voihan se olla niin, että ne on ampunutkin. Yritän vaan muistaa, että kävikö sitä itse katsossa. Eihän tuokin nyt häippäs tuo valo. No, no, älä nyt taas jaksa kopuutella. Joka yö sama juttu. Kop, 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 kop. Enkä kuole, mun lapio. Mitäs soppas? Kuinkas meni sisäkkönä oleminen eilen? Pääsitkö muuten loppuun asti? Sä olit jossakin välissä. Ainakin sanoit, että olisit niinku loppuun. Läpi meni. Helposti meni läpi, että oksahti. Juu, mä just ajattelin, että onko ne sitten vaan pitänyt sen kumminkin ulkona ja turvavälit sun muut, niin... En vaan yhtään muista, että olisiko itse ollut viime vuonna. Ehkä ne on jättänyt vaan väliin. 3 challengea. Onko siellä joku semmonen... Mitä se niinku sinänsä meinaa? Onko se joku... Onko se vaan joku pelkkä haaste niinku pelin sisällä? Jaa. Semmonen. Oliko muuten 5/5 peli vai oliko huonompi? Oliko näin?
Pitäisikö sitä joskus itsekin? Mä oletan, että mä omistan sen. Varmaan en ole, mutta oletan. Sitten. Tällä ei oo sitä mitä tarvin. Eikö onpas? Mutta siellä kyllä olisi tuo lapiopää. Olisiko tuo ihan kauhia, jos mä päivittäisin mun lapion lapiolla. Tuplalapiot. Läpahu. Miksi näytit niin iloisen, onko selvity kutospäivään? No, on vähän niin kuin oikeassakin elämässä, niin kyllä sillä välillä on niin kuin ihan iloinen, että on tähänkin asti päässyt. Niin. Vai se vaan tulee niin kuin läpi sieltä vähän, vaikka kuinka yrittäisi piilottaa. No, timeri kyllä tulee niin kuin ihan aikaan vaan, että ei kyllä ihan seuraa minun asettamani logiikkaa. Paljonko se tuo nyt on? Lapio tänne. Parasta olla hyväkin päivitys, että jos tää on joku ihan köppänen. Greatly increases, mut se nyt nähdään. Millekä sitä alkaisi? Ja niin kuin sinä vai? Millekä sinä alat? Mun mielestä sinne tuli nyt tänne päivitykset. Ainakin näin ymmärtäisin, että siellä on nyt tänne karttapäivitykset ja mitä nyt muita siellä onkaan. Patchnotessa ne varmaan lukee. No että. Pääskö sitä vaan vetää sitten Mordamaakin? Kyllä. Nyt tirpastaa oikein kunnolla. Toivottavasti. Jos ei, niin se on pettymys. Niin joo. En mä kyllä 450 saa millään kasaa, että Vigor, joo. Niin jos on vähän, että ei sinne Riikonetys mennyt, kun se 3 vuotta, että saivat kehiteltyä. Mut hiljaa se tarpeellinen tulee. Se on ihan kiva, että hunterit maksaa vähemmän, mutta no uudet perkit on kyllä vähän semmosia, että kai se on ihan hauskaa, että se Magpie on ainakin niinku ykköstaso. Oliko se Vigori, milloin se aukee? Osaako Soppas sieltä sanoa heti? Onko Soppas apteekin hyllyllä valmiina vastaamaan? Tuo niin nykäisee tuossa. 3.8. Niin. Mä en vieläkään ymmärrä, miksi ne vaan tiputa Tomahawkia ykköseen. Musta on niin idioottimaista, että se on siellä jossakin 30 tai missä. Niin. Mitä järkeä. Näköhän multa nyt tänne jotakin. Magpie on siinä mielessä hyvä, että se aukee heti. Paskahan se on, mutta niin, Vigilant.
reitti, joo, se on kans paskat reitti varmaan vieläkin. Ai no, aika moni kyllä laittaa nykyään ansoja, että ehkä siinä mielessä. Siinä mielessä se voikin olla ehkä ihan ok. Mut suurin ongelma reiteissä on se niinku tilaongelma. Ei se niinku oo sitä, että paljonko ne maksaa, se on vaan justiin sitä, että mahtuuko ne. Mä tätä kaikki tainnut viedä. Niin, se on tietty totta, että ne voi ampua seinänkin läpi. Tai ehkä luulis. Mut niin. Se on vähän kuin ne lisää tämmösiä yhden pisteen treittejä, niin sulla vaan täyttyy vielä nopeampaa sun koko treittilista, niin ei sinne mahu tuommosia oikein. Sen takia melkein tuntuu, että niitten pitäisi lisätä sitä reittien niin kuin määrää. Tai jonkinlaista muutosta tehdä, joko nostaa hintoja tai jotakin. Varsinkin nyt mulla tuntuu, että mulla on aina niin kuin ylimääräisiä upgrade-pojoja, kun on 50, että joku niin on 10 ylimääräistä. Kun niitä nyt tulee vähän sieltä sun täältä. Oh, kyllähän tuo. Ei paljon kulumaa näy lapiossa. Joku kasa tänne jäi. Tai sitten ei. Olen valehtelija. Se voi olla, että ne lisäs teki siitä 2-5 ihan vaan, että niissä on jonkinlainen niinku yhtäläisyys, mikä helvetti sinun onkaan se sana, että varmaan tullaan näkemään aika monta asiaa, mikä toimii 2-5 metriin asti. Et se on varmaan ihan sen takia. Et en usko, että siellä on ihmiset ajatellut, että Blade Shear on nyt aivan liian hyvä, että sillä näkee 5 metriä liian kauaksi. Täällähän tää on. Eipä siellä ole mitään mahtavaa olla. Joo. Tuo voi olla ihan hauska, kun mekin totti järkkönen juttu. Mut joo, ei nyt kovin tarpeellinen, mutta sama kuin ne muukin animaatiot, että voi olla ihan hauska, kun tuo vähän elämää sinne loppuun. Niin. Se voisi olla semmonen haulikkotreitti, että näkee niinku 5 metriä koko ajan ruudun. Samaanitreitti. Täällä nää oli. Oltit jotakin puun palasia mä oon jättänyt jonnekin. Oliko muuten Sepali jos... Siinä on kuule miehistä parhaat. Kiitos Norma. Samoin sinnekin. Mitäs Normalle kuuluu? Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka pitkän paskan. Kiitos Sappas. Niin, mutta jos Sepali on vielä täällä, niin onko Sepali sitä Outridersia pelannut ikinä? Soppakselta kysyin samaa kenties eilen. Joku päivä kumminkin. Oi oi. Ruokaa. Minäkin söin tänään jo jouluruokaa. Perunalaatikkoa ja makaronilaatikkoa Italian salaatilla. Se oli minun jouluateria marraskuussa. Tämä on se paikka, missä se koira tuli minua härnäämään. Mä tuun tänne tyhjin taskuin ennemmin. Missä nuudelet? Joo, nyt oli kato vähän hienompaa
Jouluna nyt ei kumminkaan nuudelia syödä. Mitäs se soppas nyt siellä sanoo? Kuinka kauas bounttiajat näkikään? Mä en muista. Onko se joku 100 metriä, 150? En mä tiedä. Joku varmaan Sepa oli ehkä tietää. Ollakin tuolla kalapuikkoja odottaa pakastimessa sitä päivää, kun saa niitä tehdä. Ranskalaisista kyllä yrittää pysyä pois. Juu, mä ajattelin, että se oli joku 50 ainakin, niin kuin 150, mutta sitten taas 250 kuulostaa niin pitkältä. Siihen en minäkään uskonut. Ei ihmiset ole hyviä. Joo. On varmaan kaikki kartan lankut mukaan. Kuuluuko soppaksen jouluruokaan ranskalaiset? Tuo kuulostaa niin väärältä. Synkkää kyllä. Sitähän elämä on. Jatkuvaa synkkyyttä. Tuo voisi olla muuten yksi tavoite. Ja vaan kalliiksi. Onko sitä soppaksen suussa jotakin vikaa, kun ei niistä sitten tykkää? Tai. En minäkään niin sinänsä muuta melkein kuin tuo perunalaatikko. Ja maksalaatikko. Porkkanalaatikko menee. Samaten lanttokin menee. Mutta on se niinku perunalaatikkohan on se kaiken ydin siinä. Nyt jos koittais pärjätä tälle koiralle. Jos se nyt oli tämä paikka. Hän vähän näyttää erilaiselta. Mäti tahanaako? Niin joo, pataattilaatikko taitaa olla myös semmonen uusi lisä, mitä on näkynyt. Tämä on myös varmaan niinku porukoilla ollut. Itse en tiedä, onko ikinä hankkinut, mutta pataatti taisi olla muistaakseni ihan ok. Joo, en ole varmaan ikinä itse koittanut mätiä syödä. Mä en tiedä, vedänkö mä ton vaan heti täällä käppäin. Siellä. Tää oli joku vähän erilainen koira, niin. Ootas koira hetki. Tää pullo esiin. Ja eikö se juokse sitä läpi? Mille minä kuolin viimeksi? Kun tää lapi oli niin hemmeti hidas. Ei ollut tottu. Jaa, avopuolison vikaa tuommoinen. En ole kyllä ikinä niin kuin nähnyt, että ketään tuttava olisi mätiä
syönyt ihan liekeissä. Pahvila. Joo. Mut kyllähän sitä niinku itsellä on aina se italian salaatti ja sitten vähän sen punajuurisalaattia, mutta enimmäkseen italian. Ne on joillakin tämmöisiä outoja ruokatapoja, niin kuin mäti. Ja aurajuusto onhan sekin aika outo. Kohta alkaa ihmisten raiva, kun aurajuustoa haukku. Morjesta, Rekka. Ollaanko siellä jo valmistautumassa rosvoiluun illalla? Aippa. Ei, ei. Aurajuusto ei ole omaa juttu. No, Suomen luotettavin etelän Pohjanmaalla. Näinhän se on. Juusto on kyllä hyvää. Se on vaan, että omejuusto ei ole. Kaikki muu on kyllä. Perhonan jänis. Niin kyllä varmaan voimat riitä jäniksen kiinniottoon. Ui, fabrikki. No, koira perhana tuo. Onko mulla nyt taskut täynnä? Voi berkula. Tästä nyt ei tarvi niin kuin äkkiseltä. Tuo nyt varmaan aika minkä saa myyty. Jätetään tuon tuohon hetkeksi ja ehkä muistetaankin missä se on. Juu, pätsi taisi tulla hunttiin tuossa justiinsa. Kai paikan lähiaikoina sitä. Mä ainakin tuossa sen päivitin, kun mä haluan, että se pysähtyy ja sitten huntti ottaa itteensä ja sekoaa koko peli sen takia. En mä oo hevosia hakannut tässä pelissä ainakaan. Nyt kuule, siellä puhutaan paskaa. Huntti on steriasi. Siinä ne hevoset käy päällä. Ei ole oma vika. Kyllä koira tässä hyökkää päällä. Kyllä sen silmistä huomaa, että ne on käymässä päällä. Mä ottaa bensiin. Bensiiniä mukaan. En sit tiedä, onko siellä mitään uutta siellä patchissa verrattuna siihen, mitä oli testiservulla.
minkäs kameraan päädyit? Okei. Tuntuu, että on kaikkia ne tuommoisia nuo justi, että niinku säädä niin kauan, kunnes et näe mitään, niin se on niinku ihan appiilöjä vieläkin näkyy. Tai sitten se on jotenkin niin, että se kumminkin pelissä tuntuu aivan liian pimeältä, jos oikeasti yrittää sen mukaan toimia. Ai niin, siellä on se gamma-slideri nyt te huntissa. Eikö ne sen lisännyt sinne? Juu, kaikkia ne nyt kans tekee. Kai se on taas yön aika, niin... Oottamista. T922, siihen päädyit. Onko tää... testissä siellä. Vai onko jo ehtinyt testaa? Tässä tuon siirtäis tosta. Saisko ne sitä auki? Oho, se oli lattia, en minä. Noin. Eivät pääse sisään. Niin. Siitä vaan soppas vaihet sen kato. Tai otat vaan käyttöön. Sillähän se onnistuu. Niin, webkamera vaan tilalla, en sitä huomaa eroa. Kännykkä on latautunut. Onkos nuo kuinka kalliita usein tommoset? Onko ne sitten järkkäreitä? Eikö ne ole ihan perus... Eikö ne ole niinku kameroita? Tai semmosia niinku... käsinpideltäviä kameroita. Millä voi ottaa kuvaa ja videota. Juu, et ne on kumminkin aika... Joo. Kai se, jos on joku kuvaharrastaja, niin sitten, mutta en tiedä. Itsellä ei varmaan oikein. Niin. Itse mulla oli kamera vaan se, että mua alkoi aina niin häiritteä, jos olen niinku 5 sekuntia hiljaa, niin sitten tuli semmoinen fiilis, että nyt pitää keksiä jotakin paskaa vitsiä tähän, kun... Jos joku paikalle eksyi ja huomaa, että ei täällä näy eikä kuulu mitään, niin se on joku se oma juttu. Nyt voi hyvin mieli olla niinku turpakin kiinni välillä. Ja siellä raivoa pihaa. Jaha, tuleeko sisällä asti? Oho, ovet auki. Nyt testinä, aukeeko tämä? Näköjään aukeaa. Se paljon sinne pyörä. Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka pitkän paskan. Kiitos. Kauhia meteli täällä.
naapuri siellä pilettää taas. Ja kyllä jää tonne tuo. Pitäisikö se lähteä vaan hakemaan? Vähän nyt toimintaa yölläkin. Lantterni päällä ja menoksi vaan. Vaikka se kyllä tykkää niinku nykähtää niin berkuleisesti. Siinä oli toiminnat näköjään. Mahtava. Kato perhana sieni. En voi vastustaa. Mitäs kaikkea muuta jännää täällä on sitten? Kun en voi yhtään tajunnut, että täällä niinku voi olla krääsääkin oikein. Minä vaan nössöilen sisällä. Tuo on jännä. Mä en tiedä miksi tuo niinku vetää itsensä ihan niinku jumiin. Täällä on joku. Äkkiä taskut läpi. Jaha. Jahas. En tiedä mitä ne on, mutta mennään sisällä vaikka. Juu, kännykkä. Mäkin käytin kännykkää silloin aluksi. Mut se oli niin ärsyttävä aina laittaa se kiinni ja sitten kun jos puhelin soi, niin piti laittaa aina siihen, mikä se on, lentokonetilaa tai mikä se. Onko soppas vaan siellä jumissa, että ei huntti tällä kertaa. Tästä nyt tarvitsisi päivittää. Mut 4.50 taas on aika hintavaa. Samat jos lähtee pistoolia kasaamaan, niin se on 900 ja 140. Kallista homma. Niin on joku vastannut mulle torissa. Tekää kurkkaamassa oikein. 15 euroa posteineen. Ai ai ai. No kyllähän tuo käy. Laitetaan. Kai se on vaan tuo, että juu, hyviä ajohetkiä vaan kosken korvaan. Katsellaan myöhemmin sitten. Nyt vaan, että varmaan ehkä haluaisin tuolta. Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka pitkän paskan. Tässä pitää varmaan katsoa, että saisiko tuon jollakin seurannalla tuon postituksen. Vähän mietittää tilata torissa, kun siellä just ei ole minkäänlaista. Mitä nää nyt on? Palautajuttua, niin se on vähän sillä, että mikähän tää nyt on. Älä nyt kato. Sitä joutuu pian nostaa hintoja, kun niitä kulutetaan niin paljon. Mäkin laitan sinne tonnin pian. Lisäksi niin kuin sinäkin teet sinun kanavalla sen. Niin. Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka pitkän paskan.
koe äläs nyt. Kohta nousee. Tulee tunnin tauko siihen. Tunnin cooldown. Tai kurkata, onko mulla tuo naru vai kyysi vai mikä mulla tarviika. Julee. Päästä nyt. Voinko mä päivittää mitään en? Tuo korjaus on niin, että en mä nyt vielä halua korjata, kun siinä menee niin paljon hukkaa. Oliko se nyt rope? Joo, eli se olisi niin 4,90 lisää tavaratilaa. En ole varmaan saa niin paljon. No kyllä tässä on kyllä jonkin verran, kenties ihan valehtelen. Kenties olisi varmaan fiksua ottaa se hotbar-tila melkein. Noin. Ai niin se. Toinen juttu. Kaikki leipäni. Kai se on sen takia, että jos on hyvin lyhyitä pelejä, niin pääsee äkkiäkö sitten takaisin peleihin. Kai mun tää laittaa tolle viesti, että saisiko tuohon seurannan. Kai siihen voi luottaa. Koitetaan nyt luottaa. Koitetaan vielä tuommoinen. Noin. Sillä lailla. Orjessamaan. Mitäs meidän eliittihuntteri tänään tietää? Sitten mikä olikaan. Tuo on tavoite. Onko tää nyt enää? Yksi patteri tuolla on, että kai mennä haemiseen. Tuon offilla. Mä en tiedä, mä oon niin vähän quickplayta, mutta tietty samaani tietää varmaan, että onko quickplayssa ollut aina play again nappihuntissa. Samaanihan on myös eliittihunteri quickplayssa, varsinainen ammattilainen. Niin, että onko siellä Quick Playssa joku semmoinen Play Again-nappi ollut aina, vai onko se tullut päivityksen mukaan? Pelaa uudestaan. X-Night vissiläiseen. Onko se sitten rumpali ollut vai? Joo, nykyään siinä on, että voi vaan painaa Play Again. Ellei nyt soppas ihan siellä valehtele. Tämä on hyvin mahdollista.
Tämä Marko. Hietala, Hietanen, Hietala, mikä se on? Joku Marko. Juu. Sekä lomailee Epsaniassa myös. Pakoilee huonoja levysoppareita ja paskapalkkaista rundityötä. Menikö se puhumaan sille huntista ja kuinka eliittihuntteri sinä olet? Hernekeistosta, non. Löysittekö samat mielipiteet hernekeitosta vai tuliko riitaa? Ja saitko senkin heti kaveriksi Instagramiin, niin kun sulla on tää toinen hyvä ystävä siellä? Ei tullut reittää. Nonni. Hyvä, hyvä, hyvä. Se on, kun joillakin voi olla vahvakin mielipiteet hernekeitosta, niin ei tätä ikinä tiedä. Nyt aletaan olemaan suht samassa paikassa kuin viimeksi. Niin, eikö tää ollut joku... Huijarimies. Mä varmaan haluan tuon lanternin päälle, kun täällä on tää keppimies. Lapiomies. Jeleppo. Sitten varmaan voi jokin olla taskulampulla vaan. Kuinka te päädyitte semmoiseen keskusteluun, jos sinä et hernekeittoa syö ja kuinka sitä on latastanut? Noin. Tuo ovikoodi. Mennyt huijattiin ja tiedetään se jo. Oli luottamuksellinen keskustelu. Jahas. Ei ne varmaan kovin pitkään pysy luottamuksellisena, kun susta on kyse, että... Varmaan vähän kun taas otetaan siellä illemmalla juomaan, niin sitten taas puhutaan liikaakin asioita. Täällä on tää muna. Tää on muna talteen. Tiedän mitä sillä teen, mutta se on multa pois. Onko samaani niin nyt ihan innoissaan, kun on päivitys tullut? Ei niitäkin, selvä. Juu, pätsi on nyt, se on siellä. Pätsi on käytettävissä. Pitkään se mulla ainakin sitä asensi. Räki tuolla.
Se ainakin tuntui hyvin semmoiselta päivitykseltä, että varmaan suht vikkelää on vaan asentaa se uudestaan, kun se alkoi siellä niin vanhoja tiedostoja muokkaamaan, niin siinä meni niin aika. Perkolle, mulla kyllä mahut tänne kaikki. Kyllä täällä räkejä käyttää. Noita menee kumminkin kolme päällekkäin. Noin. Ole. Selvä. Joo, se olisi ihan mukava, jos huntti toimisi ihan niinku ihan kunnolla. Oletko pitää vastata? Noin. Turhaa, kun on nyt periaatteessa poltti tuosta. Jotenkin tuntuu, että mulla on niin jäänyt täällä joku avain, kun täällä on tuo juttu. En tiedä. No nyt täällä on semmonen nilkanpurja tai joku, niin on nyt jännittävä aika. Tuleeko turpaa vai ei? Niin, ja täällä oli tää mies. Pidän nyt kudit vielä hetken. Se kyllä tirpasee sen verran kovaa, että kaukaan tää pysyy päällä. Sitten mennään ryhkeästi. Hey there friend, se on turpakin sen. Ei kuule ehdi kuunnella sinun höpinöitäsi siellä. Siellä. Eikö sun koira? Tää on eri. Ehkä, en tiedä. No, odota hetki. Mielestäni täällä on semmonen nilkanpuri. Tää nyt selität. Mä oon niinku tuolla. Tuolla joku hideout. Pitäisikö mun vaan niinku ravata sinne? Täällä on taas shrine. Pihoissa on joku kaatan. No, katsotaan. Hiljainen fyresti. Tai onko oikeasti? Poronpallin puri. Semmonen kun mä jää samaan. Pallien ystävä. Tämäkö on hyvä hideout? Jaha. Laitetaan vaan munasit sinne. Mikäs siinä? Täällä on Pike Bell. Selvä. Onko me niinku tehdä sillä mitään?
Oletan, että mun pitää joku... Tämä oli Ration Stamps, niin... Jaha, selvä. Se on semmonen ruoka... Mikä ruokaleima, joku semmonen. Tääkö mun sitten jotenkin saada generaattori täällä tulilla? Ootas tyhjätään nyt vähän enempi. Ai niin, mulla on lantterni. Tyhjää käyttöä. Pidetään nyt tuolta mukana, mä tiedän mikä se idea on. Eikö se jossakin välissä ilmene? Menisikö tää tonne generaattoriin? Saha. Mä kai se toimii heti. Reppoo kun heti toimii. Eikä ollu mitään. Mä niitä kiinni. No voi jumma, mistä näitä avaimia löytyy? Potat. Peijuna. Kui tuo reikä. Pienehkö. Eipä kai sitten. Mä nyt alkaa tulee pimiä. Ehkä. Päästä vaan vettä. Klok, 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 klok. Kello kyllä olisi sinänsä hyödyllinen, kun tässä vaiheessa olisi kiva tietää ihan, että paljonko tuo kello nyt on virallisesti. Ainakin tarjoaa niin paljon puuta nyt, että olisiko siellä vähän semmonen idea, että voisi vähän laittaa näitä ikkunoita kiinni. Paljon nää maksaa? 5, ai. Mä yrittää nyt katsella tätä aluetta, että mikä täällä nyt olisi järkevin tapa. Mä en tiedä auttaako nää yhteen. No ikkuna. No nyt kyllä tuntuu, että tulee pimiä. Ehkä se olisi fiksua mennä laittaa tuo generaattori päälle. Sitten voisi vähän korjailla seiniä ja kaikkea muita. Pidetään nyt tähän ainakin ovi, kun tuossa on nuo kaikki muut systeemit.
Varmaan tämäkin. Täällä mä varmaan nyt vietän ainakin minun yöni. Siinä sitten niinku täällä on lamppu. En tiedä tarviiko tuon periaatteessa olla päällä, mutta sitten jos ei sähköä vie, niin sillä on mitään väliä, mutta vedetään nyt tuohonkin. Ei vedetä. Eihän mitään semmoista. Täällä olisi muuten ihan kiva olla lamppu. Sinä siellä. Tulehan mukaan. Olen kyllä itse joutunut koskaan lamppua näin liikuttamaan, mutta kerta se on ensimmäinen. Ehkä täällä on kaikilla tämmösiä julmettuja pattialamppuja. Noin. Kyllä nyt pärjätään. Sitten pandakee. Kai niitä ne voisi tehdäkin, jos tulee oikein niinku turpaan yöllä, niin ainakin on sitten blasteri. Pejuna. Kaipa sitä sitten oottelee taas. En varmaan hirveästi halua tuonne lähteä yöllä juoksentelemaan. Siellä on jotakin uutta ja jännittävää. En halua, että siellä tulee heti turpaan. Ja perhana, minä kuule luin sähköpostia. Minun torikaupat ovat kesken. No keppi talteen. Oliko aina muuten, kyllä se viimeksikin vei enemmän kuin yksi lyönti, että tietysti tuolla pihalla on jotenkin jännää, niin se on vaan, jos siellä on paljon näitä kepillisiä ukkoja, niin siinä voi ehkä alkaa satuttamaankin itteensä. Katsotaan onko. On nähnyt minun. Toimitettu. Voi. Vaikka on tänne sitten joku myyjä, kaapustelijamies. Onko soppas vielä kuulolla siellä? Onko jo Quick Play voitettu pariin otteeseen. Mikä helvetti? Mikään munapää siellä hajottaa minun ikkunoita perhana. Thank you.
Eivät sinne saatana paukuttelemassa mennä ikkunoita, niin... Onkaan vähän tuo... Voi mulla korjattavaa siihen. Tässä on koira vaan. No haista paskakoira. Väkivaltainen koira, kun alkaa minun ikkunoitani hajottaa. Kuka siellä? Ovi kiinni. Tuolla on vähän... Kolme plankkiä. Omistan yhden. Noh, noh, koira. En tule. Come to me. Perana koira. Kyllä nää nyt käy niinku väkivaltaisemmaks yöllä. Ennen oli niin hauskaa ja mukavaa, mutta nytten niinku tulee tommonen kylpoammeen siirtelijä koirakin tuolta. Niin. Jossa vähän alkaa ole kenties haastava työt. Tää taas verta vuodatettu yöllä. Punainen aurinko nousee. Hobbitit menee rautapihaan. Kappas. Lapasmies. Antaksi mulle kaasupullon. Katoppas tuo. Ellei se nyt tarkoita, että niinku ostan tämä hyvä mies. Se on vähän niinku, musta jotenkin tuntuu, että jos mä tuon kellon ostan, niin se niinku vie tilan sitten. Vie yhden tilan minun. Inventorista, mikä tuntuu jotenkin typerältä mun mielestä, koska aika harvaa näitä pitää niinku ranteessa. Samaten myös peruna ei vie yhtä paljon tilaa kuin tommonen tynnyri, niin siinä mielessä. Mut silti. Tää nyt mitään. Fabrikki nyt on aina. Stringi ei ole. Mikä nyt onko? En tiedä tarvinko mitään. Samaten tuo joku... Red Egg. En tiedä, onko siellä joku salakäyttö. Jos mä näytän se sille ketulle, niin onko se sitten ihan onnessa, että löysit kadonneen punaisen munan, niin onneksi olkoon. Vaikea juttu. Ehkä mä en tarvinnut mitään. Mulla on varmaan vähän... Varmaankin pitäisi hakea vähän tavaraa sieltä vanhasta paikasta ja laittaa täällä vähän niinku seiniä takaisin kuntoon. Ja lapio pitäisi korjata. No. Kato. Älä nyt. Tulehan nyt tänne. Tämän kerran saat turpis. Ja
kun mulla ei ole täällä sitä metallia, mitä tarvii. Ei sitä sitten osta, mutta... Haluaako sitä nyt maksaa? Ui. My blood will hurt enemies, joo. Once a day for about a minute I will be able to see all around me. Jaas. Voi tuo niinku kuinka paljon, vaanko tuo joku, että vähän sen niinku räkäs päälle, niin lähtee joku 1 HP. Short amount of time without losing stamina. No se varmaan tuo. Täältä en tiedä. Tuo niinku for a short amount of time, niin onko tää näistä niinku 2 sekuntia, vai onko se aina kun mä saan turpiin, niin mä näen mitä 10 sekuntia. Veikka, että tuo olisi varmaan vähän semmonen huonompi juttu. Mun mielestä mun tää ainakin ottaa joku. Joo. I need to choose a negative perk. No mä otan tuon. Jas. Tarjolla tänään. Metsässä pena. Smell of grass and trees. Earth bends under my footsteps. The sky swirls pleasantly. Kyllä. Muuta vielä. I think it's here. Ainakin lonkeroita. Oh, I wasn't expecting this. Completely ordinary dead man while with a smile on his face. Hello, man. Come lie with me, feel the soil. Oh, käskystähän minä. No, menehän noin. Sleep in the grave. Mitäs me opimme tästä? Kato. Ui, saatiin ötökkä vaivastamme. Minne niin? Joo, mun tää kyllä... 2 metallin palasta. Sattuuko sinulla olemaan? Ei noin kuin 10. Kyllähän mä nyt tuommoisen voin. Se on vähän huonompi homma, jos Lapio sanoo itsensä irti niin kuin kesken taistelun. Se on melkein pakko. Mä melkein kuvittelen, että mulla ei ole minkäänlaista tarvetta mennä takaisin sinne vanhaan paikkaan. Siellä kyllä on pääovi, mihin en ole päässyt. Mä mietin vaan, että siellä on tota rääsää kans. Vähän kaikkea sen nyt jättikään. Mikä tuo muuta oli tuo saavutus? Go to sleep in the grave while dreaming. Näinhän minä tein.
yritän nyt muistella, mitä kaikkea mä nyt jätinkään sinne toiseen paikkaan. Et onko siellä nyt sinänsä? Kun mä en tiedä, onko tää peli. Onko tää kartta tää peli vai onko tässä joku toinenkin paikka? Biotrex House. Oletko sinä Biotrex? Tuttu nimi. Joku on ainakin sen sanonut, mutta ei mitään muistikuvaa. Weddingissä en ole tehnyt mitään. Like traktorin osia mulla on, että en tiedä mitä. Tuolla en ole ollut. Kai mä jatkan täällä vaan. Eiköhän täällä ole kaikkeenmoista kääsäämistä. Rakentaa uusia kiva koti. Täällä vaan on myös vähän suurempaa koiraa ja toiset ovat ottaneet kepit käyttöön. Kun mä oon niin kanssa semmonen hamstraaja, että mä tykkään niinku kans sitten pitää ne tavarat kasassa. Ennen vanhaa mä olin kyllä niin, että en tavaroita käytä, mutta nykyään niitä vähän käyttääkin. Tuollaista vieläkin vähän semmonen, että en mä nyt tuota voi käyttää, kun mä saatan tarvita sitä joskus. Ja nyt pärjätään vielä ilmankin. Ainakin naula ja puuta tässä on aika berhanasti, että jos nuo mulkerot siellä hakkaa minun ikkunoita rikki, niin se kyllä kuluttaa aika paljon puuta. Ja pitäis melkein keksiä joku ratkaisu, että ei näin kävisi. Ja ei oo mitään. Tai onko se ratkaisu sitten se, että juoksen pihalle hakkaa ne lapiolla. Elämää olisi kiva saada lisää. Koska tuo vähän semmonen 5 kertaa, kun se löi semmonen nilkkamies, niin se voi äkkiä mennäkin sitten, kun jos vaikka sattuu käymään niin, että on 2 koiraa kimpussa, noita isompia, niin lapiolla varsinkin, kun tää on vähän hitaampi vehje. Sinä mies, tulen hakemaan kudit takas. Ja täällä koiralla oli jotakin. Elikkäs. Joo. Täällä nyt ei varmaan muuta. Olla joku. Kiven heittelin. Ihan sillä yksi. Oi peranne, tulee joku päällä. Jossakin. Siellä, hemmätti kun ei kuule. No se on vähän kuin ei ole niinku ensimmäinen persoona, niin se on vähän, että missä nämä äänet nyt oikeasti tulee. Olisi kyllä varmaan fiksu parantaa. Tää on kumminkin uutta. Oi! Malalta 2 käyty. Arkkuja olisi kiva kans. Ehkä. Onko tuo ovelampi ansa? Rahanaa. No roomin inventori. No voi, kuinka mä oon nyt jo täynnä? Varmaan kun on 60 puuta mukaan.
Typeräpeenä, kyllä. Ei sekä, että on vaan idiootti, on myös ihan täys mulkku. Mut soppas. Tärkein kysymys on se, että onko se voittanut. Täällä on nyt tuu häviäjänä takaisin. Voittajana ei tulla takaisin, ei tarvitse tulla ollenkaan. Ai jumalauta. Meinaatko mennä uudestaan? Vai onko luovutettu? Joo, flassit on vähän semmosia, kun se... Se on vähän semmonen riski niinku sullekin hyökkääjänä, koska se voi olla, että se flassi on vaan... vähänkin koskettanut ja sitten se on sen sekunnin niinku sokeen. Se on vähän riskiä. Samaten mulla oli silloin, kun viimeksi pelasin, niin joku flassasi jätkän, se juoksi seinää päin. Sitten mä olin sen takana, ammuin sitä kerran, taisi mennä ohitte. Mutta se niinku kääntyi vaan ja veti mua puukalla naamaan. Et se oli niin semmonen, että... Kyllä tää flässi toimii aina joskus oikein hyvin. Olisi pitänyt vaan talonilla vetää se siitä, mutta yritti jollakin leveringillä. Sekin meni ohitteen niinku metristä. Perusjuttuja. Niin, onko quick play ihan vaan suora, että siinä ei minkäänlaista skilli-juttua, että se on vaan kaikki käy. Kaikki löytää samaa peliä. Lassi on semmonen vähän... Ei perhana, mähän on... jättänyt generaattorin päälle, ei jumalauta. Onneksi täällä on vielä gasolineja jäljellä, mutta ei pojat, ei näin. Pojat, pojat. Ainakin mä huomasin silloin, kun Samaania katsoi, kun se Quick Play on pelannut, niin... Tuntui, että siellä niinku oli 3 tähdestä niinku 5:een. Ja... Sitten kun Samaani pitäisi olla eliittihuntteri, niin mä oletan, että se ihan niinku joka päivä pelaa 3 tähden kanssa. Että... Samaani voi myös valehdella, koska Samaani on Samaani. Starikka täällä, hei. Moi. Mitäs? Oliko mukava ajelureissu? Ei auto hajonnut matkalla. No. Lisää puuta. Niin hyvää puuta. Oikein viihdyttävä varttina. Se on hyvä. Joo, mä ajattelin, että ei auto sentään hajonnut heti matkalla taas. Kuinkas muuten tuo... Effect, ei, Farlock. Skillman, cool. Jahan semmonen.
Kirjolohi kiusaus kyllä kuulostaa aika hyvältä. Varsinkin jos on itse tehty. Niin. Ei ole pattereita mukaan. Verkku. Mä en kyllä tiedä yhtään, alkaako olla myöhä, niin mä menen ehkä vähän korjaamaan tätä taloa. Alkaa vähän tulee pimiä. Joo, kyllä mä ymmärsin. Ainakin näin itse, että ei raivolla mättää sitä tekijää ja näin poispäin. Raivolla tehtyä kirjolohikiusausta, niin sepä olisi jotakin. Sitten puut ja naulat. Onko sijaan joskus ottanut sitä kokkikartanon? Mitä se nyt on tuo? Onko se vaan ihan kinkkukiusaus vai mikä kiusaus on? Siinä on kumminkin anjovista. Mä en muista mikä se virallinen nimi nyt oli, mutta se on kyllä. Se on hyvää. Kato alkomaholi. Janssonin kiusaus, joo. Mä ajattelin, että sillä oli joku sen nimi, mutta joo. Janssoni ei kyllä tullut yhtään mieleen. Ja oishan tuo nyt pitänyt tietää. Lamppu nyt ei tarvi olla. Taisi olla tuossa. Tällä nyt ei ole kumminkaan mitään väliä tällä. Katsotaan nyt mitään tästäkin tulee. Mä tiedän, onko näillä mitään merkitystä. Ainakin koirat oli hyvin kylppärin läpi tai kylpyvamme. Veikkaan, ettei ne paljon näistä välit. Joo, minäkään en niinku, jos joku olisi sanonut, että maistapa anjovista, niin olisin kyllä ollut, että en maista. Mut piti oikein katsoa sen jälkeen, yksi noin niin semmonen mielenkiintoinen maku, niin anjovistahan se sitten oli ja tykkäsin kyllä. En ole ikinä niinku tullut miettimään sitä, että mitä Janssonin kiusaukseen kuuluu. Ja niin se hajotti ton oven kokonaan tuosta. Perhanan koir. Vähän sitä nyt sitä meinaa oikein, kun tuntuu, että tää on vaan niinku turhaa käyttää 5 siihen oveen. Jos se vaan tulee ja pistää sen paskaksi, mausta silleen. Mäkin olen yrittänyt vähän niinku silliäkin niinku testailla ihan vaan kun ajattelee, että olisi hyvä jotakin kalaa syödä. Tai on nyt siinä vaan se, kun se on niin suolasta, niin olen vähän yrittänyt katsoa, että mikä oli se ei niin suolasta.
ruokaa, mutta... Ruuhan ainakin barrikadit. Sitten toivotaan, ettei nyt kaikki hakata rikki. Pejuna. Joo, tuo vaatii joku tommonen höskelikön. Oliko se yönyt ikinä? Ja minä lähden sitten mettään. Siellä on jäänyt. Mestari. Metsästäjä. Lapiolla hakkaa jäniksi. Ja tää nyt alkaa ole pimiä. Alkaa olla niin kuin sen keltainen. Onkos mulla joku lamppu hukassa? On vähän turhas paikka tuo lamppu tuolla. Saisko sen hinattua tänne? Täällä mitään lamppuja tarvita näin kaukana. Niin, onko Starkka tänään vielä kuudelta ideana pelata vähän Sea of Thievesia vai? Onko suunnitelmat muuttunut? Siinä on mahtava est. Voi olla vaikka tuolla nurkassa. Vaikka tee mitään tuossa, mutta olkoon nyt tämä nyt. Ei niin, ehdinkö kokat? Yes. Sinne niin. Sitten. Ootellaan ja kenties jos joku koputtaa oveen, niin mennään hakkaamaan se. Taas korikaupoille viestiä, niin pitää kurkata. Perhana, kaupat on kesken taas. Aina silloin. Kokeilla tekee aika kipiä tuolla kepillä, että... Ehkä ei parane nyt tehdä torikauppoja. Keppiukat liikkeellä.
Kyllä teki damage oikein kunnolla. Kolme iskoa ja kuolee. Aika paljon. Tässä kello muuten on 4. Harmi, että tuota lanterneja voi laittaa niinku päälle ja pois päätä helposti. Ui, älävätti. Nyt kun on mennyt ovet, jätät rauhaa. Perhana kun... On niin pakko lyö ennen kuin ne lyö. Siihen mä kuolin viimeksi, kun se... Mä koko ajan jäin siihen, että yritin lyö, mutta... Se lyö niin paljon hitaammin tuolla. Bandage, bandage. Sillä lailla. No kun sitä oppis... No. Koputuksella ei ole mitään ongelmaa. Mitä ne saa tehdä ihan vapaasti? Kop. Jaha, nyt siellä siirrellään minun. Oi jumaa, kun oli vauhdikas jätkä. Oli nopea tarkistamaan. Joo, mä ajattelin, että mä kuolen tuossa, johonkin sieneenkin astui vielä. Onko tuossa niinku sitten mitään ongelmaa, kun kuolee? Koska mä kuolin tähän viereen, niin... Kaikki tavarat mulla mukaan. Tää on kyllä vähän... Taas on ovi paskana. Aika hankalaa se on niitä lapiolla hakata tässä sisätilassa. Tuokin on vaan tiellä periaatteessa. Ei nuo tunnu niinku tekevän mitään nämä... niinku Eston. Tää mä mietin vaan, että kuinka se sieni ilmestyi tähän. Tämmönen punainen sieni, niin... En oo ihan sata varmaan miksi. Miksi teit sen? Ei, tuo on myytävä. Tuo on keppejä vinopino. Se on vähän kuin... Ei oo hirveästi mitään vaaraa. Koska... Eikö se yökin mene melkein helpommin, jos mä vaan annan itteni kuolla, niin se on heti ohitte.
on silleen aika outo asia. Tämä on taas pentagrammia. Ukko. No niin, tuleehan täällä jotakin. Joten sä voit mun puolestani haistaa vaikka pitkän paskan. Kiitos. Ja morjens vaan. Ei syttynyt. Ja sillä on keppi kanssa. Keppejä kertyy. Mitäs Karnakelle kuuluu? On vielä kolmas ollut jossakin. Hän voisin ainakin ymmärtää. Hyvää kuuluu. Hyvä, hyvä. Siellä on ainakin tuolle PClle tullut nyt tuo Huntin päivitys. Et en tiedä kuinka konsolilla tuleeko kuinka äkkiä PC:hen verrattuna, mutta lähistöllä varmaan ainakin. Onkohan täällä mehtässä jotakin, jos oikein lähtee, vai onko tää vaan reuns? Ja siellä on. Kivimies. No perhana. Viimeisensä kiven heitti. Pari viikon viivellä, että siinä menee kumminkin niin kauan. Onko se milloinkaan miettinyt, että siirtyis vaan tietokoneelle vai? Vai onko ihan tyytyväinen sillä konsolilla? Että mikä ihme ääni tuolla kuuluu, mutta kai se vaan omassa päässäni. Tai pelissä. Se on aika huijausta, että nämä ukkelit tietää heti lyö, kun ovesta tulevat sisälle, niin hirveästi kyllä kannata oven vieressä odottaa, kun siinä kyllä odottaa vaan sitä keppiä sieltä. Ainakin tuli äsken huomattu. Asans. Multa jää taas generaattori päälle. Ei berkule. Nyt ei kyllä muista tää ikinä. Eivät kaikki pensat nyt hukkaa. Niin että. Juu, kyllä. Se on, niinku mullakin on tietokoneen prosessori niinku vuodelta 2016, niin kyllä ne aika pitkään. Se on vaan, että pitää varmaan olla se. Oho, peranna se on se sinne. Mitä olla sitten. Mitä täällä lyödään, jos se nyt
Can be used as melee weapon or for armor. Perkele. En tii. Minä en osaa sitä heittää. Se on vähän... Mitä sitä nyt sanois, niinku jos... Jos nyt lähtis tietokoneen ostaa, niin paljonko tulis maksamaan? Koska sen ei tarvi aina olla sen... Niinku useamman tonnin kone. Mä en tiedä paljonko nuo Windowsit maksaa nykyään, että onko niissä joku... Niin kuin jos laillisesti noita hankkii, niin Windows ihan ainakin ennen vanha maksoi sen jonkun satasen siitä koneen hinnasta, niin... Mä en muista mitenkä nuo nykyään. Koska en Windowsia tarvinnut ostaa hetken. Mitäs se nyt on niinku tietysti näyttö on sitten se kans oma juttunsa. Pöytä voi olla oma juttunsa ja tuoli voi olla oma juttunsa, että se nyt vähän riippuu, että onko näitä kaikkea. Jos niinku ihan vaan miettii tietokonetta, niin kyllä alle tonnillakin saa. Se on vaan just se, että mitä sitä haluaa lähteä hankkimaan. Rock and roll rare man. Ketällä murissa. Varsinkin varmaan nyt tuommosia. Tai mitähän näitä nyt on. On niin hetke, että on ostanut omia koneen osia kuin aika lailla. Tämän koneen ostin silloin 2016 ja ainut minkä on itse päivittänyt, niin näytön ohjaaja. No sieniukkeli. Tämä on vähän huonompi juttu. Jaha. Selvä. Kai tuo joku itsensä paukautteli. En tiedä. Niin, se on varmaan just tuo editointijuttu ainakin, niin... Ymmärtääkseni justi prosessoria vaatii. No perhän. Sieniä on vähän liikaakin. Batterikin loppu. Selvä. Oletko sinä samanlainen näköjään? En mä vaan huomannut, että emolevyt on kyllä aika perhanan kalliita. Mäkin tuossa katsoin noita uusia Intelin prosessoreita ja sitten vertasin niitä emolevyjä siihen. En mä kyllä kuole muuta tuohon pois on niin pian, että mun on kyllä pakko niin jotenkin parantaa. Mä tajun, että mulla oli noin heikko happi. On se näköjään aika vaarallista tuo myrkky.
Näköjään pitää vähän sitä seurata. Mut niin, nykyään tuo kumminkin... Jos siitä tulee vähän haastetta tuolta Intelilta ja Ryzenilta kummaltakin, niin siinä voi vähän hinnakin olla ihan kunnossakin. Siinä on kovin kalliilta näyttänyt nuo Intelin uudet prosessorit, mutta sitten emolevyt oli kyllä ihan helvetin kalliit. Se melkein se oma päivitys. Kun mun pitäisi prosessori päivittää, niin se kyllä hidastuu tuohon emolevyn ostoon, kun se oli aika... Aika kallista hommaa. Tää kun on lähtee menemään takaisin sinne vanhaan paikkaan, kun mulla on siellä pattereita, mulla on loppunut nekin tuosta taskarista. No se nykyään on vähän niin, että Intelli taitaa viedä nyt Ryzenia. Näillä Intelin uusilla. Ja siinä on nyt sitä... Kilpailua vihdoin siinä. Tää kun tuo peränä myrkky tekee tuhojansa. Kyllä se ainakin mitä mä itse näen, että jos mä itse päivittäisin, niin kyllä mä Intelin päivitän. Se on vaan emolevyhinta on aika korkealla. Vaikka mä tuosta... Ui. Parannetaan siitä. Joo, ne Intelin uudet prosessorit on vähän semmoista... uutta tekniikkaa, mikä saattaa olla vähän niinku prosessorien tulevaisuuskin. Ja niillä on siinä tommosia hyviä koreja, sitten huonoja koreja, ja sitten ne huonot koret tekee niinku semmosen kaikki pienemmän työn. Se on vähän, että se näköjään toimii paremmin Windows 11, että siinä on paremmin se Windowsin niinku se Windows osaa käsitellä niitä prosessoreja paremmin. Windows 10 ei ole ihan niinku täydellinen niissä. Siinä on jotakin ongelmia ollut, mitä nyt vähän on katsellut, mutta ja tuo koira pitää pistää balasiksi. Jos en tiedä mihin se meni, mutta siihen. Mutta just katsoin, niin prosessori itsestään oli joku 350 Intelille, mutta emolevy oli niinku kans joku, halvin oli 240 ja en tiedä minkälainen se oli, kun en mä sitä hirveästi tutkinut, mutta aika hintavia on, kun se äkkiä nousee johonkin 350 niin seuraava mallisto siitä, sitten mennäänkin jo 500 ja kaikkea tommoisia. Se on ihan järkyttävät hinnat emolevyissä. Ennen vanhaa sä sait emolevy jollakin 50. Mutta nykyään tuntuu, että ne on aika hintavia. Varmaan nyt oottelen vähän sen ja katselen, jos tulee joku bundle tarjous johonkin Jimsiin, missä on joku järkevä emolevy ja prosessori, minkä nyt haluaa. Ja muistit mukana. Niin. Muuten kyllä olisin varmaan lähtenyt tänään jo. Mikä tää on metelä? Joku koira johonkin. Ei, se on vielä tää. Kuollut koira murisee.
No niin, voisin varmaan tänään tilannut prosessori, jos ei olisi kaatunut siihen emolevyhintaan. Ajattelin, että se oli kyllä aika kovaa hintaa. Täällä on vielä bensaa. Kuinka tänne pääsee sisälle taas? Kyllä niinku se... Mun mielestä on niinku pitkään ollut niin se yleisymmärrys se, että Ryzeni on parempi kuin Inteli nytten. Niinku tämän ekan kerran. Ja mun mielestä sekin oli vähän niin, että... Kyllä Inteli oli aika... Eikä kummiskin niinku sama niinku pelijutuissa. Ei se nyt niin kaukana ollut kuin... Mitä ihmiset heti alkoi ymmärtää ja silleen. Se oli vähän kumminkin niin, että ei niinku kummallakaan mene väärin. Tässä on vaikea tehdä se väärä päätös. Tämä nyt tarvii täältä mukaan. Lanterni, vuoto ja batteria enti ja kaipa ehkä. On myyntikrääsää, ne vois muuten myydä, kun tänne tulee se ugeli. Aina näitä menee yhteen pinoon. Panoksia en tarvitse, kun en omista mitään. kyllä muisti on halvempaa kuin... Kyllä muistia saa niin kuin alle satkun. Emolevykin on varmaan halvempi kuin 300 nykyään, ellei sitten, jos niin ihan uusinta lähtee hakemaan, niin... Jos haluaa ihan uutta teknologiaa koneeseen, niin olisiko se nyt sitten se joku vaikka... Se nyt riippuu, mutta jos nyt heittää hatusta, että se on vaikka se 350 prossu ja 200 nemolevy siihen, niin se on niinku 550 se. Sitten alle satkun saa kyllä muistit, mutta se on se satkun, niin... Niin tuo ei tee mitään, niin pistetään sinne sivuun, se vaan tiellä sitten. Ja 650 sitten näytönohjain. En tiedä yhtään paljonko tällä hetkellä maksaa niin kuin mikään näytönyhjäin. Se varmaankin on jonkinlainen käytet. En tiedä, mitä on uudet näytönohjaimet. Ehkä Radeonilla jotakin, ja mä en tiedä niistä oikein yhtään mitään. Jos nyt vaikka sanotaan, että se on 400 sen näytönohjaaja, niin se on sitten se 1050. Sitten, jos haluaa hyvän virta lähteen, se on varmaan satku, 1150. 1250, se on kotelogi. Muistitilat sitten siihen, niin mitä ne nyt onkaan, jotakin satanen pari sinne varmaan. Et jos ihan haluaa jonkun nykyajan tietokoneen, niin varmaan 1500. About. Sitten siinä on hiiret ja näytöt tai näytty. Jos näytöt alkaa laittaa hintaan mukaan, niin sitten se menee 2000. Hiirimatto, niin se on 2050. Näin, mutta jos niinku ihan haluaa uutta teknologiaa, niin kyllä sitten saa sen näköjään sen pari tonnia varmaan alle. Mutta jos haluaa päästä halvemmalla, niin kyllä niinku löytyy justiinsa niinku näytönohjaimia varmaan jollakin alle 200. Oletan, että aika moni myy vanhoja näytönohjaimia, koska on nuo uudet Nvidiat.
prosessoroitakin voi olla vanhoja, koska nyt tulee Intelin uudet. Ryzenit on pitkään ollut, niin varmaan aika moni on päivittänyt. No näytöt on niinku... Kyllä sä varmaan saat jollekin satasella näytön. On se näyttö kumminkin aika hyvä, aika kiva semmonen, kun sä kumminkin sillä näytöllä katot kaikkea, mitä sen sun tietokone puskee niinku ulos. Mut jollakin alle 200 saa kyllä jotakin varmaan näitä huippupelinäyttöjä. Eikö ne jotenkin niitä Acerin näyttöjä ole? Mä en ihan varmaan ole, koska ne näyttöjen nimet on niin outoja ja muutenkin ei niistä ota mitään selvää, mikä on mikäkin näyttö. Se on melkein hyvä niin kun sitten katsoa jotakin, että top 10 pelinäytöt ja katsoa sieltä, että mikä sattuisi olemaan halvemmalla vaikka tämän kuun lopussa, niin se on niin kuin se yksi juttu, että ja tietty, jos on halua rakentaa tietokonetta, niin kuun lopussa saattaa olla alennuksia, varsinkin näppäimistö hiirinäyttö, ne varmaan on ainakin alennuksissa. Tietokoneen osat sitten taas on varmaan alennuksissa, mutta en tiedä onko niin kuin mitään älyttömiä. Se kello on, jos pitää uudelta tehdä asioita, niin en tiedä, pitääkö pikku tauko ottaa ennen sitä. Joo, täällä on torakoita. Eipä täällä kai nyt mitään erikoista ole, muuta kuin tököitä vaan. Kyllähän niinku näytöksikin käy niinku varmaan se monitori TV, mistä sä, tai millä sä pelaat Xboxia. Kyllähän sekin todennäköisesti käy. Tai kyllä se ainakin toimii. Se on vaan sitten, että onko siinä minkälainen, onko se kuin vanha, että onko siinä minkälainen ruudun päivitys ja tuo vasteaika. Sehän on se ainut juttu siinä. Mikäs tuo? Voi HC. Se on varmaan justiin, tähän voit ihan, jos haluaa tietokoneen ihan yhden asian takia, niin tähän voi lähteä tutkimaan siltä kantaa, että mitä se huntti vaatii. Mullahan on liian huono prosessorihuntti, että sehän niinku mua ärsyttää, että mä haluaisin sen paremman prosessorin niinku huntin takia periaatteessa, mutta se on vähän kuin prosessorin vaihtaminen on niin työlästä, niin mä en haluaisi ihan pienen parannuksen takia alkaa vaihtelemaan prosessoria, niin sen takia mä nyt vähän yritänkin katsoa, jos mahdollisesti saisi jonkun vähän paremman prosessorin sitten hankittua. Niin kuin yhden tason paremman vaikka, niin ehkä se kestää sitten jonkun vuoden enemmän tai pari vuotta enemmän. Joo, mulla on aina ollut se kauhean, niin kun mä en ole voinut ymmärtää sitä, että kuinka ihmiset jaksaa niin pelata konsolilla just jotakin Call of Duty ja sun muuta, että se on musta niin ankeita tähdätä ohjaimella, että se on niin, sitten kun monipeli on niin automaatilla tähtäystä, kun käyttää ohjainta, niin mä en niin ikinä ymmärrä sitä sen, että kuinka ihmiset sitä tykkää, koska mä en ole jaksanut konsolilla pelata ammuskelujuttuja niin kuin pitkään aikaa, kun se on jotenkin niin
tylsähköä tai... Ei niinku, ei nappaa itsellä. Tässä sitä ne vois myydä. Alkomaholit pinoon. Ja en tiedä... Mitäs tuo nyt on tuo klokkani? Puoli viisi. Tää on varmaan tuo... Niin joku Karnake kattoo just niin Xboxilla tästä streamia, se chatti voi olla vähän erinäköinen sille, mutta... Starikka vihjas tuohon sun friendilista juttu. Minä voin täällä avustaa ihmisiä hädässä. Se nyt tuli rope, mitä minä tarvin. Vedetään munkilla. Pitäisi olla isommat taskut taas. Näilläkö sitten mennä? Mitä menee kolme? Kai niitä olisi hyvä tehdä. Joku avulliespenä todellakin. Apupenä. Se on hyvä, että on hyödyksi ihmisillä. No sitten tuossa kaikki, mitä mä vien mukana. Mä nyt noita varmaan tarvi sinänsä. En tiedä, tarviinko batteria rengastakaan, mutta... Otetaan mukaan. Joo, mä en tiedä, pitääkö mun alkaa pitää vähän pientä paussia, jos me tosiaan illalla pelaillaan sitä Sea of Thievesia. Niin... Joo, ei siis, kannattaa kumminkin tutkia sitä tietokonepuolta. Ei kannata ihan mun sanaan luottaa täysin, koska mullakin on... Siitä on niin kauan, kun mä oon itse rakentanut, tai no, itse kasannut tilauslomakkeen pystyyn. Niin... En ole itse kasannut koko konetta, mutta itse olen päättänyt osat. Ja kannattaa kumminkin niin kuin miettiä ihan, jos oikeasti lähtee, niin... Kannattaa muiltakin kysyä ihan. Niin, ketä meillä nyt on sitten sinne rosvohommiin, kun oletan, että me kaksi, oliko sitä keskiviikko niin kuin lupautunut vai kuinka se meni? Joo, eikö tämä iso arska ole käytettävissä vai onko se nyt eri nimellä sitten? Toliko iso arska Niko? Juu. Mä en ole varma, oliko se Jusa älä haluamassa kans peleille vai... Jotakin se ainakin siinä sanoi, että se olisi ehkä, niin se voi olla, että Jusa tulee ihan niinku itsestäänkin. Että ei edes kysyä tarvi, että hän ehkä ilmestyy vaan paikallekin. Joo, tietty kans Karnake, jos sä asut jossakin paikkakunnalla, missä on tämmönen firma, joka niitä kasaa sun muuta, niin sähän siellä voit ihan paikan päälläkin niinku heidän kanssaan sopia, että siihen tulee sitten kustannusmaksut sun muut, tai kasausmaksut ja mitä näitä nyt muita onkaan, niin Helsingissä on, eiköhän Helsingissä ole kyllä aika montakin liikettä, että sitä varmaan myös hyvä tutkia, että mitkä on mahdollisuudet, kun täällä Vaasassa on tuommoinen yksi pieni liike, mitä mä oon käyttänyt aika usein, että
Ne ottaa vaihdossa vanhat tavarakin. Sieltä saa aika usein hyvin vastinetta. Yhdenkin näyttiksen vein sinne, ne antoi mulle sitä 200 vaihdossa, kun mä ajattelin, että siitä saa joku 50. Niin ihan semmoinen positiivinen yllätys. Niin. Mä en tiedä, pidänkö mä sitten pienen tauon ennen tuota. Yksi minuutti sitten. Milloinkaan tää niinku savettaa? Tuossa ainakin. Noin. Ja mä varmaan pidän sen kuin tunnin tauon, niin sitten jaksaa olla verirasvana myöhemmin. Niin. Joo, Jimsen kanssa hyvin yleinen nykyään tuo ihan tommonen verkkofirma. Tai no, niillä on varmaan ihan liikekin jossakin kai, jossakin Helsingissä. Ei mitään hajua, mutta sitä on hyvä tutkailla. Täällä varmaan niin